värikkäiden vaiheiden jälkeen Saipalle 1-3 pisteen voitto. Teemu Ramstedt, tänään sulle luovutettiin tuo liigan palkintolaatta. Miltä tuntuu, kun jälleen yksi merkkipaalu liigasta tuli ottelumäärien suhteen täyteen? No kyllä se hyvältä tuntuu, että tietenkin se, että saa tuommoisen määrän pelejä, niin täytyy olla tietenkin kiitollinen siitä, että on päässyt pelaamaan paljon ja myös sopivalla tavalla niin kuin ylpeä siitä, että on päässyt pelaamaan tämmöisessä kovassa ammattilaisarjassa noinkin pitkään, niin se on hieno juttu. Käydään seuraavaksi läpi tuo teidän joukkueen ensimmäinen maali. Se oli sinulta todella hyvä pelin luku. Kierrätit pelin alassa, sen jälkeen Vainion pystysyöttö korkealle. Niin miten oikein tuo koko homma meni? Käytkö se vielä läpi? No joo, siis ihan vähän pitkä vaihto oli siinä tavalla alla ja ajattelin, että ei lähdetä tällä hyökkää, että otetaan alaspäin ja uutta ajaa sisään ja liitä ja vaihdossa sitten, kun kiekko meni maaliin, niin ihan hyvä maali siinä. Minkälaisia ajatuksia tuosta ensimmäisestä 40 minuutista? Maalit oli aika tiukassa, se pystyi kaventamaan erätaukolukemat yhteen. Minkälaisia ajatuksia tuohon 40 minuuttiin saakka? No se oli vähän ehkä semmoista sekavaa pelaamista kyllä niin kuin puoli ja toisi. Ja ehkä sellaista tunnetta olisi kaivannut molemmin puolin niin kuin tavallaan siihen peliin, että ehkä se tuli vasta tuohon niin kuin kolmanteen erään sitten. Niin kolmannessa erässä lähti ensimmäiseen 4 minuuttiin 3 maalia ja teidän joukkoja pystyi jälleen siirtymään johtoon. Mitä kaikkea tuossa kolmannessa erässä tapahtui? Mitkä käydään ennen tuota voittomaalia tulee tilanteet? Mitkä teille nuo onnistumiset mahdollisesti? No joo, siis hyviä henkilökohtaisia ratkaisuja siinä monilla jätkiltä. Että siinä mielessä että saatiin kyllä hyvin laajuutta tuohon noin. Että tietenkin sille tuli myös sit jäähypuolia toisin tuossa. Että ehkä ne meni kohtuun tasan, vaikka tuntuu ehkä vähän hepposilta jäähyltä, mutta ehkä siinä niinku sitten lopulta kumpikaan ei kuitenkaan kärsinyt sen enempää vääryyttä, että silleen meni varmaan tasan, mutta sitten se tavallaan toi siihen pelaamiseen vähän semmoista syvyyttä ja ehkä niinku sitä tunnettakin niiden jäähyjen kautta sitten. Erikoistilanne osumia Saipa ei tässä illassa iskenyt. Ässät onnistui yhden tekemään, mutta ylivoimia oli molemmilla joukkoilla. Mistä sun mielestä tuo Saipa ylivoimapelaaminen jää tänään kiinni? No kyllä mä annan krediitit tuonne Ässille, että pelasi tosi hyvää alivoimaa. Et joskus niinkin päin täytyy kyllä sanoa, että olivat aktiivisia siinä ja osasi kyllä pelaa meitä siinä pois. Että posit sinne, että niin päin mä ehkä näen sen. Että me ollaan viime peleissä hyvin onnistuttu siinä hyvällä, niin ei nyt masennuta siitä, että yhdessä pelissä vähän heikommin meiltä sitten. Sitten käydään tuo viimeinen maali läpi. Olit siinä maalin edustalla, kun Tomas Zaborski laukoi kiekon, niin miten itse tuon viimeisen maalin koit? No joo, kyllä se tuli siihen tosiaan ihan loppuun ja en osannut yhtään itse sanoa, että oliko ennen summeria vai sen jälkeen vasta sitten. Niin kyllä se vähän hienoa, että tulee joskus tollasiakin sitten, niin kyllä toi niin tuo tavallaan varmaan itse luottamusta koko joukkueet. Niin tosiaan tässä on nyt Saipalla sitten näitä pelikieltoja tullut ja sen myötä 2 hyökkääjää on ollut sivussa. Seuraava peli tulee jo torstaina, silloin hallitseva Suomen mestari saapuu kisapuistoon. Niin minkälaisia ajatuksia tuohon peliin ja miten tuo joukkuepeli tänään kokonaisuutena Saipalta sujuu? No, joo, kyllä se niinku tietty haasteet tuo, että meillä on jonkun verran loukkaantumisia pelikieltoja ollut tuossa noin. Että on menty aika ohkaisella välillä, että jouduttu välipelaan 3 ketjullakin peleissä lopussa. Et siinä mielessä niin se on kyllä tuonut haastetta ja tavallaan semmoista tiettyä rikkonaisuutta tuohon. Mutta kaikki tietää nyt, että on 2 peliä ennen taukoa jäljellä ja kyllä me siihen lyödään kaikki peliin niihin, niin uskotaan, että sitten tavallaan tauon jälkeen sekin puoli kääntyy paremmin.